Ilja Pantsar tänään aika vaiherikka ottelun jälkeen Nokian KRP:n vie pisteet kotiin lukemin 6-5, niin miltä toi vierasjoukkueen peli näytti tuolta penkin takaa katsottuna? Oli aika ilahteleva. Alku oli tosi hyvä, 10 minuuttia oltiin ihan siinä kiinni, mitä oltiin sovittu, ja kolmas erä oli erittäin hyvä, että olisi voinut tehdä siihen enemmänkin, toki sitten karata aiemmin, mutta jäi hyvä fiilis, siinä oli, ei ollut niin tyylillä väliä, pysyttiin paljon pallossa ja sitten taisteltiin älyttömän paljon. Et siinä välissä sitten oli aika heikko vaihe, joka johtui osittain tietysti myös vastustajan hyvyydestä. Toinen erä tosiaan KRP:lle vaikea, niin minkälaiset kuviot siinä kolmannen erä tai toisella erätauolla piirrettiin flappitaulu, että kolmannen erä tuli noin kova tasonnosto? No muistuteltiin vähän, että missä me ollaan hyviä. Että lähdettiin ihan siitä, että muisteltiin taas, että mitkä asiat on, miksi ollaan pärjätty. Ja se käytiin läpi ja hienosti jätkät toteutti kentällä. Teillä seuraava ottelu ensi perjantaina Erviikinkeen vastaan, niin minkälaisia asioita korostatte vielä reeneissä ennen kuin Ervi tulee vastaan? No pallollinen peli on ollut nyt muutaman pelin vähän sellaista, ei ole meinannut pysyä tuota koko ottelun aikaa hallussa, niin se ainakin on varmasti yksi asia, mitä pitää pystyä. Tulee varmaan taas semmoinen ottelu, missä pallo on enemmän meillä. Niin siinä pitää laadun kyllä olla, kestää paremmin 60 minuuttia. Et se on varmasti se ykköspointti. Kiitoksia. Kiitos. Harri Naumanen tämän aika dramaattisten vaihden jälkeen 6-5 tappio KRP:tä vastaan. Niin miltä toi Olssin peli näytti penkin takaa katsottuna? Vähän kaksijakoinen. Alku oli heikko, niin kuin ihan tulos oli ansaittu vastustajalle, että hölmöiltiin kaverille ensin 3 maalin johtoasema. Sen jälkeen kyllä oli hyvä tason nosto koko porukalla, että siis hyvältä näytti suurin osa ajasta, mutta niin alun hölmöily vähän maksoi aika paljon. Tosiaan toinen erä oli Olssilta erityisen vahva, niin minkälaisia asioita siinä ensimmäisellä erätoolla käytiin läpi, että toisen erän päästiin niin hyvällä momentumilla? Siis ihan pelillisesti ihan pienistä asioista oli kyse, mutta että niin suuri homma oli vaan ihan se mentaalipuoli koko porukalla, että niin kaikki päästi vähän peliin mukaan, että tuntui, että alussa oli vähän semmoista, ei ollut oikein pelin sisällä läheskään kaikki pelaajat ja sillä lailla. En tiedä, onko se valmistautuminen vai mikään, mutta että niin ei vaan oltu valmiita pelaamaan. Nokian KRP nousi täällä voitolla hetkellisesti ainakin sarjataulukko kakkoseksi, niin antaako sitä jonkinlaista boostia, että vietiin sarjataulukko kakkonen ihan köysiin asti vai onko tämä tappio kuitenkin pettymys? Pelkästään pettymys, ei tämä nyt. Kyllä me ollaan jokaista joukkuetta vastaan, niin pystytty pelaamaan omalla tasolla, kun ollaan pelattu, niin tasa väkisesti, mutta että niin. Pitäisi vaan voitoksi jossain välissä kääntää nämä pelit. Ensi viikonloppuna aika kriittinen tupla teillä. Ensin Nurmo Jymy ja sen jälkeen Lasmi, niin minkälaisilla asioilla lähdetään noita joukkueita kaatamaan? Yritetään olla pelin alusta lähtien pelissä sisällä ja ei se nyt isoista asioista ole kyse, että silloin kun ollaan hyviä, niin me ollaan hyviä ja pystytään kyllä jokainen joukkue voittamaan, mutta että vaatii vaan, että ollaan ihan alusta lähtien. Kiitoksia. Kiitos. Olli-Matti Virrankari tänään tiukka tappio 6-5 Nokia KRP:tä vastaan, niin miltä toi kotijoukkueen peli näytti kentältä katsottuna? No huono alku oli vähän perjantaina Blackboxissakin ja koitettiin kyllä terävöittää sitä, että tänään ei tapahtu samaa, mutta en tiedä mistä syystä, siinä vähän nukuttiin eka erää kyllä ja saatiin pikkusen kiinni siinä jo viimeistä 5 minsaa eka eräästä ja toinen erää parannettiin sitten, se oli oikein hyvää tekemistä kaikin puolin. Kolmannessa toki harmittava ekaan vaihtoon maali ja sitten pakko kyllä ottaa omaan piikkiin vähän ne kaksi muuta maalia siitä, mitkä kaveri teki, että vähän harvinaisia kämmejä itselle, mutta pakko ottaa siitä vähän omaan piikkiin ja hyvin tuossa meidän pojat vielä yritti kirja siihen, mutta ei ihan riittänyt, että lähellä, mutta joo, alkuja pitäisi saada tehostettua. Mikä sittenkin, että teidän toinen erä oli niin paljon parempi kuin ensimmäinen ja kolmas erä? En tiedä, siis varmaan se, että huomattiin, että kun alku pelattiin huonosti, että antaa mennä vaan, että kyllä me osataan pelata. Että en tiedä mistä syystä se niin kuin vähän katsotaan alussaan, että mitä kaveri tekee. Teillä on ensi viikonloppuna tosi kriittinen tuplaviikonloppu sekä Nurmo Jymy että Lasmia vastaan, niin millä asioilla lähdetään kaatamaan noita kilpailijajoukkueet? Otetaan nimenomaan ne hyvät hetket siitä toisesta eräästä lähtien ja otetaan heti alusta asti ne pelit omaan haltuun, niin sillä lähdetään voittamaan. Kiitoksia. Kiitos.